Niin. Joo, tässä otettiin just yölääkkeet ja tälleen. Tässä jos alkaisi kohta paljon nukkumaan ja onneksi saa herätä tuohon pyykinpessuun ja tässä on kaksi ihan iso kassi ja tälleen. Sitten ennen saunaa ja pyykinpesun jälkeen jakamassa noita vaaliplaijereita, laikkuja, lempinimerkkejä ja tälleen. Mutta pelättä piti, että jäädä aamulla. Minä alan nukkumaan, niin eikö hyvää yötä.